ostaako sitä huomenna vai ylihuomenna. Ja sitten se kaikki tekeminen pitää alkoida sen mukaisesti. Kenestäkään ei tule uutta avaa-asiakasta, jolle me osoiteta sille asiakkaalle, että me aidosti halutaan sinut asiakkaaksi. Mä tiedän omia keissejä. 7 vuotta vetästetty jotain isoa operaattoria asiakkaaksi, sitten me saatu sen. Sitten on hyvä olla. Mutta pitää olla tosissaan se asiakkaan kanssa. Että se saadaan joskus ostaa se ensimmäisen kerran. Ja sitten pitää olla vaan hyvät tuotteet ja palvelut, että se asiakkuus säilyy. Ja yksi syy siellä varmaan on myös se, että myyntijohto, siellä on tämmöinen sankarijohtajia, jotka arvostaa enemmän määrää kuin laatu. Siellä on niin se suunta, että minkälaisia asiakkaita haetaan, niin se on niin hakusessa. Se on tuon analyytiikan puutetta, mutta myös sitä, että myyntiä arvostetaan nopeista tuloksista. Palkataan uusi myyjä, jolle ei ole 20 uutta asiakasta esimerkiksi kuukauden aikaa, niin se potkitaan pois. Onko sillä aikaa metästää isoja asiakkaita, jos sen pitää saada 20 asiakasta